Morjesta pöytään ja tervetuloa viettämään uuden kuninkuussegmentin avajaisia. Tää pitää olla mukavaa, tää pitää olla terve. Jotkut saattaa muistaa, kun mä vuosi sitten tein videon kuninkuussegmentistä. Ja se on siis yksi tai oikeastaan kaksi segmenttiä täällä Keiloniemen ja Lauttasaaren välillä, itään ja länteen. Ja tää on semmonen segmentti, mitä monet mun kollegat ja ex-kollegat ajaa. Tää on semmonen, missä vähän niinku välillä kilvoitellaan siitä, että kuka saa parhaat ajat täällä. Mut mä sanoisin, että niissä segmenteissä oli niinku pari ongelmaa. Niitä segmenttejä nimettäisi olla Microsoftilta Lauttasaareen ja Lauttasaarelta Microsoftiin. Ja niissä on niinku tiettyjä haasteita. Ensinnäkin se toinenhan flagattiin vaarallisena. Se alkoi siis tuolla Larun päässä semmosen niinku mäen päältä, mikä oli asuinkatu, ja sit siellä oli risteys sen mäen alla. Niin se oli oikeasti tosi vaarallinen. Mähän itse päätin oikeastaan aika pian sen videon jälkeen, että mä en sitä niin päin edes aja. Sitten tähän toiseen suuntaan mennessä, niin tuossa on toi vesiurheilukeskus Laguuni esimerkiksi sillä segmentillä. Niin kuin näette, niin parkkipaikka on tossa ja sisäänkäynti on tossa. Tässä välillä on aikamoinen kuhina. Plus sitten ihan tossa, ollaan tässä Microsoftin nurkalla, niin tossahan tulee tommonen kävelytie pölähtää ja risteä tämän segmentin kanssa, niin sekin kohta on hyvin vaarallinen. Ja tossa on toi risteys, mistä tullaan lujaa sivulta. Myöskin tässä Keiloniemen päässä on autoja parkissa. Siinäkin on jonkun verran trafiikkiä. Joo, tässä on näitä autoja usein parkissa. Nyt ei ole yhtään. Mä halusin kannustaa ketään ajamaan tällaisia vaarallisia segmenttejä, niin mä ajattelin sitten, että mä tuun tekemään tänne ihan uudet segmentit. Sillä idealla, että ne on turvallisia ja hyvä ajaa, ja sitten itä- ja länsisuuntainen segmentti on niinku samanlaiset. Ja semmonen juttu vielä, että tää on viimeinen kerta, kun mä käytän kuninkuussegmentti-termiä, koska se on seksistinen. Tänne segmentille on tervetulleita ihan kaikki ikään ja sukupuoleen katsomatta. Mutta nyt lopetetaan lötinä. Mä käyn merkkaamassa segmentin alku- ja loppupisteet tonne ja sitten vedetään pieni esittelykierros. Tästä jostain voitais laittaa alku. En tietenkään ottanut mitään, miltä tää voisi saada poikki tän nauhan. Mä toivon, että tää menee esimerkiksi ihan hampailla. No. Ehkä. Näin. Sitten mennään laittaa toinen pää. Tää pitää tehdä silleen, että ei tarvii ottaa tuot mäestä vauhtia. Mä laitan sen tuonne siltaan, niin mun on helppo sit kartasta merkkaissa. No tähän. Tähän me pannaan. Sitten otetaan mallisuoritus. Elikkä Keiloniemestä tullessa. Siinä lähtömerkki Karhusaaren alikulun kohdalla. Sitten vaan urko auki. Heti alkuun tämmönen pieni loiva ylämäki. Sillan yli mennään. Sitten mäki alas. Vähän mutkaa. Näin. Täällä tosiaan jonkun verran on ihmisiä liikkeellä. Ja muutenkin paljon liikkuu ihmisiä, että varovaisuus täytyy pitää aina mielessä. Mutta tässä nyt ei ole näitä risteyksiä yhtään sitten enää näillä segmenteillä. Sitten mutkat loppuu. Tulee suora. Mukava tälleen myötä tuulee. Ja sitten tähän loppuun tulee toinen pieni mäki. Ja mä olin sitten tää sillalla. Siinä oli maalimerkki, näin.
Ja taas on hyvä aikaa sitten tiputtaa vauhdit. Näin, segmentit on valmiit. Kaksi siistiä jälkiajettu itään ja länteen. Segmenttien nimet tulee olemaan apinasegmentti itään ja apinasegmentti länteen. Nämä löytyy siis Lauttasaaren ja Keilaniemen välistä. On turvalliset ajaa. Mukava, suht tasainen reitti, joten tervetuloa vaan kaikki ajamaan. Ajo itse sinne semmoset suht löysät pohja-ajat. Ei pitäisi olla kovin vaikea ajaa parempaa. Mutta nyt on taas mukavaa kesäpuuhaa valmisteltu. Heitä kommenttikenttää, jos meinaat käydä nää reitit ajamassa. Mulla ei muuta tällä kertaa. Me nähdään sitten taas ensi videolla. Se on moro!